Heipä hei, videon katselija. YouTube-asia. Mulla on tällä hetkellä mun YouTube-kanavalla, katsotaan tarkka tilaajamäärä. Oho, nyt se ei mennyt YouTubeen. Se meni tuonne Googleen. Okei, mulla on 595 tilaajaa tällä mun kanavalla. Ja mulle tulee katselukertoja noin 50-70, mutta noin, okei, sanotaan, että sadan piirissä katselukertoja videoille. Ja mä toivoisin todellakin, että se vastaisi toi tilaajamäärä sitä, mitä mun videoni tuottaa niitä katselukertoja. Eli jos mä jään siihen vajaa sataseen, niin aktiivisia tilaajia silloin ei ole kuin se määrä suunnilleen. Niin mä toivoisin, että ne, jotka ei mun sisältöä katso, menis sitten ottamaan sen tilauksen pois, koska mä olen melkoinen statistiikkifriikki ja mä haluaisin, että tämä statistiikka, mitä mä katson tällä hetkellä, miten mun videoni menestyy ja sitä, että minkälainen mun tilaajamäärä on, niin mä haluaisin, että ne korreloisi toisiaan. Ja nykyäänhän ne ei sitä tee, että jos sanotaan, että mulla on 595 tilaajaa, niin se ei kerro mulle sitä todellisuutta sen suhteen, että miten mun videoni pärjää. Miksi mulla on 595 tilaajaa, jos mun videoita katsotaan alle 100 kertaa suunnilleen? Eli jos sinä et katso mun sisältöä ja sulla on jokseenkin aktiivinen tili siinä mielessä, että sinä näet ensinnäkin sen, että minä olen upannut uuden videon. Mutta sitten jos et sä katso sitä, niin mä toivon, että sä silloin unsuppaat mut kokonaan. Että mä en halua olla silloin sun fiidissä. Ja mä toivoisin, että YouTubekin olisi kehittänyt jonkunnäköisen tällaisen hallinnan tämän suhteen, että varsinkin ei-aktiiviset tilit saataisiin pois tuolta tilaajista, koska mulla on ollut tämä kanava vuodesta 2006 lähtien, ja mulla on ollut tilaajia varmaan parhaimmillaan joku 1000 silloin ihan alkuaikoina. Silloin sillä ei ollut merkitystä, sillä ei ollut mitään merkitystä, koska silloin vasta niin kuin tavallaan YouTubea testattiin, niin ei ollut mitään parempia statistiikoita näkyvillä eikä mitään tällaisia. Mutta nyt kun niitä on, niin mä haluaisin, että se tosiaan vastaisi tuo mun katselukerta ja sitten tuo tilaajamäärä toisiaan. Te, jotka ette katso, niin mä toivon todellakin, että te otatte itsenne silloin mun tilauksista pois. Minä en pysty sitä tekemään, jos mä rupean menemään 595 tilaajaa tällä hetkellä läpi. Ja mä yritän seurata, että kuinka aktiivisin on ollut, niin mä teen tätä vielä 3 kuukauden päästäkin sitä hommaa. Ja sitten taas se, että mä pystyn estämään heidät kyllä, tai blokata. Mutta sekin tarkoittaa vaan silloin sitä, että siis nämä ei-aktiiviset tilit. Mutta se tarkoittaa silloin sitä, että heiltä menee ilmeisesti vain kommentointioikeudet. Mutta he pystyy silti niin kuin näkemään mun sisältöä, mikä tietenkään ei sinänsä haittaisi, vaan se haittaa nyt vaan, että mulla on paljon tuolla roikkuja, jotka ei niin kuin oikeasti seuraa mun sisältöä. Tai jos sulla on sellainen tilanne, että sä katsot mun sisältöä jostain muualta, että sä oot joskus aikoinaan tilannut mut sit sä katsot jostain muualta sitä, että sä et katso sitä YouTubesta, niin kerro se tuonne kommenttiin, niin se olisi hieno nähdä. Okei, sä et ehkä pysty, no laita se sähköpostiin, laita johonkin. Mulla on infoa siitä, että miten sä kulutat tätä mun sisältöä. Että mä haluaisin jonkun näköistä tällaista niinku statistiikkaa kehitellä. Ja YouTuben analytiikka, mitä ne antaa, niin se perustuu pelkästään siihen, mitä tapahtuu YouTuben sisäpuolella. Mulla on tällä hetkellä, jos mä ajatellaan mun blogia, että sillä on aktiivisia lukijoita, joku 200 tällä hetkellä, jotka siis aktiivisesti on siellä. Mä en tiedä oikeastaan, mistä Google sen. Varmaan palaavat käyttäjät ja näin poispäin, että se katsoo jonkun kuukien tai keksin perusteella sen.
miten se sen luo sinne sen statistiikan, mutta siellä on noin parisataa aktiivista jäsentä, jotka koko ajan mun sivuilla käy. Ja mä käytän siinä YouTube-soittimessa, mikä mulla on siellä blogissa, niin se on tämmöinen no cookie-versio. Eli se ei seuraa jäseniä ennen kuin ne klikkaa sitä play-painiketta. Niin siitäkään ei tavallaan välttämättä mene. Mä en tiedä, toimiiko se sitten sillä tavalla, että Google saa siitä tiedon, että mun video on katsottu tavallaan sieltä niistä kekseistä, mutta se ei sitten rekisteröidy katselukertana YouTuben puolelle. Ja mä käytän tätä no cookie-versioa ihan sen vuoksi vaan, että mä en halua, että mä aiheutan jotain ihmeellistä hämminkiä mun katsojilleni ja lukijoille sen takia, että sinne Googlen keksejä menee turhaa. Niin mä käytän sen takia sitä versioa YouTubesta sitten tuolla niin mun embed-koodissa, mikä on muutenkin vähän outo, koska se ei ole enää perinteinen embed-koodi, vaan siinä on aika paljon säätöä, että se toimii myös mobiilipuolella. Mutta anyways, niin jos tosiaan et ole aktiivinen kanavan seuraaja, niin unsuppaa, mä pyydän, koska nyt tuo 595 ei kerro todellisuutta, ellei se katso jostain muualta tätä YouTubea. Ja sitten tavallaan niin kun sä oot joskus aikoina siirtänyt sun suppauksen YouTubesta sille alustalle, niin silloin mä ymmärrän sen, mutta sä et tarvitse tänne YouTuben puolelle sitä enää, sitä suppausta. Että se mun sisältö tulee silti sinne, mistä nyt ikinä haluat sitä katsoa. Oliko Invidius, mikä se on. Ja sitten on näitä muita vaihtoehtoja kanssa, minkä kautta, millä on tavallaan niin kuin sitten oma tilaushallintansa, niin eihän siinä sitten, että se on ihan hieno juttu, että sä katot sitä kautta, ei siinä. Mutta mun sisältöni löytyy LPRystä sinänsä, että sä et tarvitsisi YouTubea. Mutta tuskin sä jos niitä käytät vaan mun kanavan takia. Joo. Mutta siis, joo, jos et sä aktiivisesti seuraa minua YouTubessa, niin unsuppaa, please. Kiitos.